Oh, sori, elä. Oho, hei. No. Hei. Mitä sä tarjoat mulle sponsorirahaksi? Mitä? Niin. Onko sä käynyt meidän toimistolla? Minkälaista summaa? Mitä? Minkälaista summaa ajattelit? Mitä ajattelin? Niin. Mut sä oot kuitenkin Töölökymille mulle hommannut sen porttari, eikö niin? Anteeksi, mutta mistähän sä puhut? Joo. Mistä sä aiemmin puhuit? Mä en oo koskaan sunkaan puhunut. Mä en nähnyt, että sä oot käynyt meidän konttorilla. Kerro siitä. Niin, mä oon kuullut, että sä oot käynyt siellä. Mitä sä kuulit? No, sä oot käynyt sotkeen siellä ikkunat. Muistiks sä ne vai? Häh? Terve, Klaana. No en ainakaan sinne. Mä soitan sun kohta. Moi. Mulla on täällä tilanne. Mä soitan sun kohta. Niin mikä tää peli oikein on? Niin sä oot sen... Mikä... Haanpäin laittanut Mä en oo kuule laittanut yhtään mitään. porukalla mun kimppuun mä tunne edes sua. Aha. Niin. Mikä mun nimi on? Mitä sä haluut musta? Onko sun kaikki kunnossa? No Mitä sä haluut? mitä nyt lokki yleensä voi laivalle tarjota? Mitä varten sä käyt mun konttorilla? Mitä sä haluut? Sä oot ton Timolainen sponsori. Sillä ei mitään väliä mitä mä oon. Mä en tunne sua. Mä en tiedä yhtään kuka sä oot. Aha. Eikä mua kiinnosta kuka sä oot. Missä me ollaan edellisen kerran tavattu? En mä kuule tiedä. Ollaanko me oltu samassa sisätilassa? Mä en oo missään samassa sun kanssa ikinä. Et ollut missään samassa sisätilassa, niin? En usko, että on ollut. Aha. Miksi mä olisin ollut? Niin siis sä et oo niitä AA-audioita et oo kuullut. Mitä AA-audioita? Mulla täytyy Rydeen parkki, kun mulla... Miten paljon sulla on rahaa? Mitä? Niinku sun network. Mitä se sulle kuuluu? Tää ei saa pysäyttää. Hei. No, mulla... Näin menee. Sen... treffit sen Sarala Fontaanin kanssa Ei. mun kanssa järjestetty. Mulla ottaa 15,5 senttinen muna. Kerro hänelle hei. Sami, oot sä helvetin enkeli? Oletko?